Moikka ja tervetuloa meille pitkästä aikaa taaskin kerran. Musta tuntuu, että mulla on yksi slogan, jonka mä sanon aina on, että pitkästä aikaa, koska mä teen niin harvakseltaan näitä nykyään. Mutta elämme aika ihmeellistä aikaa suoranaisesti. Aika rankkaa aikaa, jos ollaan ihan rehellisiä. Tosi paljon semmoisia pelottavia, ahdistavia uutisia. Tietenkin tämän koronaviruksen myötä, mutta myös ne talousasiat, mitä nyt tapahtuu. Ja tiedän jo ihmisiä, joita on lomautettu tai yritys mennyt tosi vaikeaseen tilanteeseen ja näin, että eletään siis semmoista aikaa, että inhimillisesti nyt tuntuu, että monella tapaa meitä riisutaan tästä hyvinvoinnista. Ja mä haluan jakaa muutaman ajatuksen tänään teille siitä. Kun me seurataan alkuseurakunnan kristittyjä ja niin kuin yleisestikin Raamattua, niin meille käy tosi nopeasti selväksi, että Uuden liiton kristityille meille ei ole luvattu mitään hirveän hepposta elämää niin kuin inhimillisesti katsoen. Itse asiassa meillä on luvattu vaikeuksia ja vainoja ja kärsimystä. Ja meillä on luvattu, että niin kuin me tullaan menettämään kaikki Jeesuksen nimen tähden. Joten sinällään niin kuin mä ajattelen, että tässä ei ole mitään semmoista, mitä kristityt ei olisi koko maailman historiassa aina niin kuin nähnyt, että näinhän se on. Että meillä ei ole luvattukaan mitään muuta kuin sitä, että tässä ajassa tulee olemaan haasteita. Tämä on kipeä, syntiin lankennut maailma, jossa tapahtuu kaikenlaista pahaa, sairautta ja kärsimystä ja niin kuin ihmiset satuttaa toisiansa vastaan. Ja tässä on niin kuin, hirveästi on asioita maailmassa, jotka on vaan niin kuin pielessä. Ei me pystytä, että itse asiassa Jeesus sanoi, että ettehän te pysty niin kuin murehtimalla lisätä päivääkään teidän elämäänne. Eli tavallaan nyt niin kuin ensimmäisenä me voidaan jo pistää alas, että mitä ikinä tapahtuu ja mitä ikinä meidän ympärillä tapahtuu, niin meidän ei kuulu murehtia. Itse asiassa Raamatussa sanotaan meille, että iloitkaa aina. Aina. Siis tämmöisissäkin hetkissä. Just katsoin semmoista ihanaa live-lähetystä semmoista muusikkopariskunnasta Amerikassa asuvasta kuin Katie ja Kristen Getty. Se oli kauhean ihastuttava he tämän koronavirustilanteen keskeltä omaa kotonsa lasten hulinan keskeltä sitten päivitti tämmöistä videoa, missä he niin kuin ylisti. Ja jotenkin muutenkin itselläkin on ollut semmoinen olo, että näiden kaikkien asioiden keskellä, niin nyt niin kuin se mitä kristittyjen täytyy tehdä, meidän täytyy ensinnäkin nostaa päämme ja ylistää. Koska ei niin kuin mitään ole tapahtunut, mitä Jumala ei tietäisi. On semmoinen harhaoppi kuin, mä en tiedä, ehkä se on suomen kielellä avoin teismi, jossa ajatellaan niin, että Jumala on niin kuin luonut maailmaa ja sitten poistunut täältä ja nyt asiat vaan tapahtuu omalla painollaan. Mutta jo alkuseurakunnan aikana tai ensimmäisten kristittyjen aikana on jo torpattu tämmöinen harhaoppi, että kristinuskon Jumala, me uskomme niin ja Raamattu ilmoittaa semmoisen Jumala, joka on läsnä täällä ja joka itse asiassa sallii tämmöisiä asioita ihmisille aika ajoin. Ja meidän ei tarvitse niinku pelästyä, että Jumala olisi jotenkin nyt ollut silmät kiinni ja ollut sillä, että voi ei nyt tällaista tapahtu, vaan että me voidaan luottaa, että mitä ikinä tapahtuu, niin Jumala on edelleen valtaistuimellansa ja hänellä on edelleen suunnitelma. Nämä on myös semmoisia aikoja, jotka paljastaa tosi hyvin sen, että missä se meidän todellinen kallio on. Kun sulta aletaan ottamaan sun hyvinvointias ehkä taloudellista tasapainoa tai terveyttä uhataan tai sitten muuten vaan sä joudut niin kuin vaikka just sinne kaaukseen, että yhtäkkiä sä joudut pitää kaikesta huolta kotona. Sä oot yksin lasten kanssa ja yrität tasapainoilla sen kaiken kanssa ja sä et tavallaan avut on vedetty pois, niin missä on nyt sun turvas? Ja nyt on se aika meidän kristittyä niin oikeasti pysähtyä ja katsoa, että missä on mun turvani, kuka on se, mihin mä oon turvannut mun elämäni. Nyt kun multa viedään kaikki, niin onko mulla silti kaikki Jeesuksessa? Koska ilmestyskirjassa kerrotaan meille, että Jumala itse on se meidän voittopalkinto. Kun meidän sydämet kääntyy Jumalan puolelle, niin me löydetään se rauha. Jeesus sanoi, että hän antaa meille hänen rauhansa, ei semmoista rauhaa, minkä maailma antaa. Onko sulla se rauha tämän kaiken keskellä? Onko sulla se luottamus, että mitä ikinä tapahtuu, niin sulla käy hyvin, koska sä oot Kristuksen seuraaja. Ei niin kuin menestysteologit lupaa, että tämä sairaus ei itse asiassa kosketa kristittyjä, että mehän voidaan vaan tässä olla. Ei sitä Raamattu ei meille lupaa. Mä luen teille tähän väliin yhden Raamatun paikan. Kun ihmiset olivat lähteneet, hän, Jeesus, nousi vuorelle rukoillakseen yksinäisyydessä. Illan tultua hän oli siellä yksin. Vene oli jo hyvän matkan päässä rannasta ja ponnisteli aallokossa vastatuuleen. 4. yövartion aikaan Jeesus tuli opetuslapsia kohti kävellen vettä pitkin. Kun he näkivät hänen kävelevän järven aalloilla, he säikähtivät ja huusivat pelosta, sillä he luulivat näkevänsä aaveen. Mutta samassa Jeesus jo puhui heille. Pysykää rauhallisina, minä tässä olen. Älkää pelätkö. Silloin Pietari sanoi hänelle, Herra, jos se olet sinä, niin käske minun tulla luoksesi vettä pitkin. Tule, sanoi Jeesus. Pietari astui veneestä ja käveli vettä pitkin Jeesuksen luo. Mutta huomatessaan, miten rajusti tuuli, hän pelästyi ja alkoi vajota.
Herra, pelasta minut, hän huusi. Jeesus ojensi kätensä, tarttui häneen ja sanoi, vähäinenpä on uskosi, miksi aloit epäillä? Kun he olivat nousseet veneeseen, tuuli tyyntyi, ja kaikki, jotka veneessä olivat, polvistuivat hänen eteensä ja sanoivat, sinä olet todella Jumalan poika. Eli tässä Raamatun paikassa ihanaa ja muistuttavaa ja puhuttelevaa on se, että kun Pietari katsoi Jeesukseen, niin hän ei vajonnut. Mutta heti kun hän rupesi katsomaan niitä ympärillä myllättäviä asioita, niin hän rupesi oikeasti vajoamaan. Ja samalla lailla meillä, jotenkin mä ainakin olen kokenut sen, että nyt kun mä ensimmäisenä päivänä, kun tuli niitä uutisia, niin totta kai tämä inhimillinen kärsimys jotenkin on kolahtanut nyt itteen. Että hyvänä aika, että tässä on oikeasti käymässä aika huonosti. Ja jos ei tämän sairauden kautta, että jos saadaankin suojeltua mahdollisimman monta, niin joka tapauksessa tämä taloudellinen kriisi ja tämä kaikki, mitä se tuo tullessaan, niin tässä tulee olemaan todella, todella kovat ajat edessä. Ja jotenkin, kun mä rupean sitä miettimään, niin kyllä mä mulle ihan oikeasti tulee todella ahdistunut ja paha olla, koska mä tiedän, että tämä tulee kolahtamaan niin moniin ihmisiin. Mutta samaan aikaan mä ajattelen niin, että tämä on myös mahtava mahdollisuus siinä, että me voidaan katsoa Jeesukseen ja loistaa sitä Kristuksen kirkkautta tämän pimeän ajan keskellä. Ja me voidaan olla se, niin kuin ne gettyt sanoi siinä ihanassa lähetyksessänsä, että me voidaan olla se, kristityt ovat aina olleet niitä laulavia ihmisiä. Me voidaan tämänkin keskellä laulaa ja ylistää. Miettikää silloin, kun kristittyjä on viety sinne vaikka sinne areenalle, jossa on niin kuin niitä leijonia tai niitä villieläimiä laitettu syömään. Sillä tavoin siis kristittyjä ensimmäisinä vuosisatoina muun muassa telotettiin sen takia, että niin kuin kristittyjä syytettiin yleisesti kaikesta ja sitten tehtiin syntipukkeja ja heidät sitten vietiin sinne, niin kuin, että roomalaiset nauttivat siitä, että he saavat katsoa tätä ihanaa teurastusta, kun kristityt pistettiin sinne. Niin mitä kristittyjä on kerrottu tehneen, kun he meni sinne, niin on kerrottu, että he on laulanut. He on mennyt laulaen niille areenoille kohtaamaan kuolemansa. Voi joskus ajattelee jopa sillä tavalla, että tämä on hirveän hyvää aikaa joskus, että meidän näitä perustuksia heilutellaan. Nimittäin kun Jeesus puhuu siitä, että viisas mies, joka rakensi talonsa kalliolle, ja sitten tuli myrsky ja tulva ja kaikki, ja se talo ei sortunut. Ja tyhmä mies oli se, joka rakensi hiekalle. Mutta ongelma on niissä se, että ne molemmat talot näyttää aivan identtisiltä ulospäin. Joskus kristitty ei edes itse tiedä, että hän ei ole juurtunut oikeasti Kristukseen, koska se on jotenkin se on pyhän hengen ihme, että ihminen edes ymmärtää, mitä pitää oikeasti tapahtua. Että sun pitää jotenkin murtua, että sä todella luovut olemasta itsesi Herra ja alat rakentaa kaiken Kristuksen varaan, siis kaiken. Siinä täytyy tapahtua jotain ihmeellistä, jota ihminen ei voi ymmärtää. Ja sen takia usein on niin, että kristityt me ajattelemme, että mullahan on kaikki kunnossa Jeesuksen kanssa. Mutta sitten kun tulee se myrsky, niin se todistaa sen, että mä en ollutkaan rakentanut ikinä kalliolle. Ja mun oma todistus on sen kaltainen, että mä oon sanonut sen miljoona kertaa, mutta mä olin se kristitty, joka oli rakentanut hiekalle, mutta mä en tiennyt sitä. Se oli se ongelma, kun mä en tiennyt sitä. Mä luulin olevani hyvä kristitty. Mä luulin, että mulla oli kaikki kunnossa Jumalan kanssa. Mutta tarvittiin sitä, että Pyhä Henki ensin mursi mut ja sitten täytti mut hengellänsä. Ja mä sain sen mielettömän synnin tunnon, sain armosta, koska se on mieletön lahja, että ihminen ymmärtää syntisyytensä. Ja sen jälkeen mä sain sen armon osakseni. Kaikki muuttui sen jälkeen. Ei niin, että mä vaan tulin kirkkaasti täydellisesti upeaksi kristityksi, vaan että siitä alkoi matka, joka ei muuttunut. Halu etsiä Kristusta. Niin kuin se, että mä vihasinkin syntiä, jota mä ennen rakastin. Mä en halua olla tää, miksi mun liha vetää mua tähän, mitä mä en halua. Ja sitten mä halusin olla se, mä halusin tehdä sitä, mitä Jumala tahtoo. Jumalan laki ei enää ollut mulle mikään aistava taakka, vaan mulla oli ilo etsiä Jumalan sanasta. Mulle tuli semmoinen, että mä haluan Jeesus olla sun omas. Mitä mä voin tehdä, mitä mä voin palvella sua, mä rakastan sua. Sähän pelastit mut. Nyt mä vaan tuun sinne, minne sä ikinä mut johdatat. Ja tällä tavoin mä koen, että tämä aika voi olla hirveän tervettä meidän kristikunnalle, että nyt kun tätä hyvinvointia ravistellaan, nyt kun näitä meidän jotenkin tätä tämmöistä illuusioa omavaraisuudesta nyt ravistellaan, niin tämä voi olla tosi hyväksi meille, että me todella saadaan niin kuin nähdä, että mihin kukin meistä on rakentanut oman elämänsä. Mä en tietenkään toivo kärsimystä enkä kaikkea semmoista, mutta mä näen, että tämä voi olla mieletön tapa, millä Jumala herättää nyt seurakuntaansa ja sitä kautta voi myöskin evankeliumi taas levitä ihan eri tavalla, kun meidän sydämät todella kääntyy Kristuksen puoleen. Joskus on niin, että se on siunaus, että meillä ei ole mitään, että me tajutaan, että Kristus on kaikki. Olkaa siunattuja, me nähdään taas. Moi moi!
Moi!